Tässä mun takana on Coloradon joki. Sen alajuoksulla se kulkee Grand Canyonin pohjalla. Siis sen yläjuoksulla on Colorado, jonne mekin ollaan matkalla. Tässä joella on kaiken näköistä aktiviteettia, esim. Raftingia. Missäs käytiin? Kush Gardens, missä sitä olikaan? Tää on Coloradossa. Debeguessa. Joo. Mutta voidaanhan me luetella se lista tässä. Eli 2 grammaa. Mikäs se lajike oli? Purple sour, se on sativaa. Sativaa, sit 1 gramma indikaa, se oli sour kush. Sitten jotain tommosia karkkeja. Hard candy. Pitäisi olla ihan jees edible, toivottavasti nyt on Joo. hyvät karkit. No nyt taas laillista kannabista. Joo, mutta ei tässä ihan vielä pysty pajauttaa. Eka pitää päästä hotellille tai motellille ja sitten alkaa NRin Final Game number 1. Joo. Se pitää varmaan katsoa ennen kuin noihin pääsee käsiksi. Kyllä. Vielä pitää vähän aikaa jaksaa, vaikka kädet jo syyhyävät mukavanlaisesti. Oli kyllä ihan jännä kokemus tuolla kaupassa. Eli siellä on jopa jonoa aika paljon. Siinä on semmoinen odotushuone. Ihmiset venas vuoroa, että pääsi sinne kauppaan omalle kassalle, jolle sanottiin, että mitä halutaan. Ja hyvää palvelua. Se on oikeastaan, sydämi on ehkä vähän samantapainen kuin Amsterdamissa, mutta pikkasen organisoidumpi. Joo. Kaikki oli erittäin iloisia siellä. Syystäkin. Oli aika iloista porukkaa. Oli joo. No, lähdetään nyt ajaa, Ville. Nyt saa ajaa ylinopeutta. Let's go. Let's go. No niin, nyt päästiin huoneeseen. Imaillaan tässä paraikaa karkkia. Kertokaa se vähän tarkemmin. Niin karkkia joo, hard candy. Appelsiinimakuista on. Ruokalistat on kans. Niin, et Hotellilta tarjottu. sit kun Munchies tulee, niin sit voi vaan tehdä phone callin ja sit on safkaa tulossa. Me ollaan nyt South Parkissa eli Park Countyn eteläosissa, tarkalleen ottaen Fairplain kaupungissa, tai oikeastaan tämä on kylä. Tarkoitus oli jäädä tänne lounaalle, ajettiin pääkatu edestakas. Tässä koko kylässä näyttää olevan yksi ainut ravintola, mentiin sisään. Ne sanoi, että me ollaan just sulkemassa, että ette voi enää tulla ineen ja kello on nyt about 2 iltapäivällä. Ja se on koko kaupungin tai kylän ainut ravintola, vähän outoa kyllä. Jotain smoothie-kahviloita täällä kyllä on kymmeniä. No mitäs lounaaksi? Edelleen budjettilinjalla. Käytiin hakemaan paahtoleipää ja jotain nakkeja. Maksoi pari taalaa, 3 hengen lounas. Mutta niin kuin sanoit, eihän South Parkissa mitään ravintoloita ollutkaan, niin nyt mennään tällaisella sitten.
Aika säälittävää tää on. Repeat, a tornado is on the ground. Take cover now. Move to a basement or an interior room on the lowest floor of a sturdy building. Avoid windows. If you are outdoors, in a mobile home, or in a vehicle, move to the closest substantial shelter and protect yourself from flying debris. Joo, just tuli teokas tornadovaroitus. Ihan tässä lähellä. Kuumostaa. Joo. Lähestyllä vaan joo. Toivottavasti ei tänne iske. Kehotettiin olla varovaisia. Ollaan varovaisia sitten. Puhutaan kannabiksesta ihan yleisesti. USAssa se on laillista 4 osavaltiossa. Nämä osavaltiot on Alaska, Washington, Oregon ja Colorado. 24 osavaltiossa lääkekannabiksen käyttö on sallittua, josta 15 se on dekriminalisoitu. Sitten sen lisäksi vielä 4 osavaltiossa kannabis on dekriminalisoitu, mutta lääkekäyttö ei ole sallittu. Kannabista käyttää päivittäin USAssa 3,6 miljoonaa ihmistä, kuukausittain noin 14 miljoonaa ihmistä. Ja sitä on käyttänyt tai kokeillut 100 miljoonaa amerikkalaista, eli noin 1/3 väestöstä on kokeillut. Amerikkalaisten suhtautuminen kannabista kohtaan on muuttunut koko ajan vaan myönteisemmäksi. Vuonna 2009 puolet väestöstä oli laillistamisen kannalla. Tänä päivänä tuo luku on varmasti vielä isompi. Coloradossa kannabista myydään $700 miljoonan edestä, josta $70 miljoonaa tulee veroina sitten takaisin. Colorado on noin suunnilleen Suomen kokoinen osavaltio, 5,3 miljoonaa väkiluku. Jännä ajatusleikki, jos miettii, että entä jos Suomessa laillistettaisiin kannabis ja tuommoisiin verotuloihin päästäisiin käsiksi, jos valtio laittaisi monopolin kannabiksia ja verottaisi kunnolla ja näin se laillistettaisiin. Se on ihan jännä ajatus. Coloradossa poltetaan vuodessa 130 000 kiloa kannabista, eli noin 250 miljoonaa jointtia, joka tekee 700 000 jointtia päivässä. 7% tästä myynnistä tapahtuu osavaltion ulkopuoliselle turisteille. Homman nimi on nyt se, että tänään on pyykkipäivä. Tässä on ihan pro-tippi, että ottaa mukaan tyynyliinan. Sitä voi käyttää pyykkipussina. Ja sit kun nukkuu teltas, niin sinne voi just tunkea vaatteita, niin se on ihan hyvä tyyny samalla. Joo. Täällä myydään sitten vähän jotain saippuoita. Me ostettiin juoma ihan Walmartista, niin Kaikissa paikoissa ei myydä. Walmartista sai taalalla tämmösen kilon paketin ja aika paljon yli. Se voi jättää sitten tänne lojumaan, niin muut asiakkaat saa sitten lokkeilla siitä ihan vapaasti. Joo. Tää on sitä ei niin hohdokasta osaa, mutta tääkin on tehtävä. Että järki pysyy ja tuoksuu taas hyvältä. Niin kyllä nää yllättävän nopeasti hikoiltuu, tulee nää vaatteet läpi. On mittarissa. Joo, otas vähän pese. Aivan tossa. Parempi osuu ekalla. Thank you. Sitten suoraan ulos. No niin Ville, se kävi teille viinakaupassa. Mitä löytyy? Täältä löytyy tällainen Skål Premium Vodka. Tällainen otettiin. Tän mä otin. Mikollahan on itsellään. Näytä sitä etikettiä vielä vähän tänne päin. Eli löydettiin suomalaista kahvia ja nyt löytyy. Onko tää nyt ruotsalaista sitten? Ehkä jopa suomalaista. No, en mä usko, että se on suomalaista. Suomalaista on tehnyt Jokel ruotsalaista vodkaa. Joo. Kyllä täälläkin pärjää taas vähän. Jonkun aikaa. Toivottavasti. Tässä voisit ottaa viskikolat ja... No meillä on Spritea tuossa, mä ajattelin jos tekis 7&7. Ongelma on tossa tommonen halkeama, tai ihan kunnolla mennyt rikki tosta toi muovi. Isketään siihen jesariin ja näin se pitäisi olla kuusi. Kyllä. Tässä on se jesari. Siinähän se on, alapas fiksailla. Aikoinaan, kun marihuanasta tehtiin laitonta, sillä ei ollut mitään erikoista hyvää syytä. Sen vaikutuksista ei ollut tehty minkäännäköisiä tutkimuksia. Se oli vain
yksi tapa lisää kontrolloida ihmisiä. Jenkeissä esimerkiksi vuosittain tupakan polttamisesta kuolee noin 400 000 ihmistä. Alkoholin käyttämisestä, ja siihen ei lasketa edes vahinkoja, mitä siitä aiheutuu, niin noin 125 000 ihmistä ja jopa enemmän kuolee siihen. Ja sitten marihuonan polttamiseen ei kuole oikeastaan ketään. Sen lukemat 0. Ja tässä maailmassa on tosi paljon muita enemmän addiktioita aiheuttavia asioita, kuten kofeiini ja sokeri, jota ihmiset kuitenkin käyttää jopa päivittäin. Miettikää vähän sitä. Kumman teistä olisi tenkku? You know the definition of madness? Doing the same thing all over again, expecting a different result. Man, you have to open your eyes, man, to the world. Then you see the true beauty. Mä kyllä komppaan ihan kybää. Onpa jo siis. Mä en muista enää mitä sä sanoit, mutta se oli tosi vakuuttavaa. Oliko se jotain niinku elämästä vai Oli ihan elämästä. elämästä itsestä? Mutta kaikki on loppujen lopuksi luonnontuotteita, koska ihminen on osa luontoa. Kaikki mitä me luodaan on luontoa. Wow. Kameramies on aika sfääreissä. Tässä vähän vinkkejä Coloradon kannabisturisteille. Kohta 1. Varmista, että olet 21-vuotias. Kohta 2. Eti jostain lähistöltä joku dispensary, joka myy nimenomaan recreational marihuanaa. Kohta 3. Mene ineen sinne. Ne on yleensä aika ammattitaitoisia. Kerrot vähän mitä haluut. Se sitten ottaa ne esille, paketoi sulle. Sitten maksat, poistut kaupasta. Ja sitten kohta 4. Alat vaan pajauttelee. Niin yksinkertaista se on. Ja julkisella paikalla ei saa pajauttaa. Ja toisin kuin esimerkiksi Amsterdamissa, niin niissä dispensareissa ei ole mitään mahdollisuutta tai tilaa, missä voisi polttaa. Eli ainut paikka, missä sen saa tehdä, on oma kämppä. Ja matkaajalla se on tietenkin vähän hankala, koska hotellihuoneissa ja motellihuoneissa ei saa polttaa. Niin mekin mennään, pitää kääriä ihan röökipaperia ja mennä sitten polttaa tuohon ulos, vaikka se periaatteessa kielletty onkin. Tai sitten ottaa ihan vaan syötäviä. Ne toimii, niitä ei tarvi inheilata, ei tarvi hengittää mitään savua. Sen kun vaan nappaa yhden karkin ja sitten tunnin parin päästä alkaa tuntea vaikutukset. Eli 28 grammaa saa olla minä hetkenä hyvänsä hallussa, jos sä oot Coloradon asukas. Jos sä et oo, jos sä oot ulkomailta tai toisesta osavaltioista, niin sulla saa olla 7 grammaa hallussa. Sitten alat katsoa, että toimiks ne. Niin. Oliko jatkotoikat kiinni ja sitten kävi ylhäällä telkkari johdot on kiinni ja sitten kävi katsoa, onko kaikki kohdallaan. Onko se joku fix? Fix on the car. Oh god. Se ei ole tottunut sitä hiplataan. Hyvä Roope. Te hallitsette sen. Oh my god, mikä shotti. Arvaa kuka. Pelle. Tornado ei ole vielä tullut tänne. Nyt alkaa olla salamoit tuolla lähimaastossa tai taivaan rannassa. Otettiin rohkaisevat hömpsyt, kuivahömpsyt, imailuhömpsyt. Ja nyt ei enää pelota. Tai no, itse asiassa pelko on tuplaantunut, mutta mä kuvittelen, että mä oon pidempi. Niin. Kyllä se vähän pelottaa se myrsky, baseballin kokoisia rakeita. Aika kuumottavaa. Mutta ei ne sieltä kyllä tänne varmaan tuu. Vähän pelottaa kyllä silti. Vähän paranoiaa ja muitakin mielentiloja. Tässä vähän chillana hetkeä sitten kohta aukeaa hotdog-baari. Mitä hotdog-baarissa on luvassa? No totta kai siellä on niinku ihan... Täällä vähän esimakuu 16
sämpylää, eli siinä on 5 jokaiselle ja 1 nopeimmalle. Sitten täällä on kylmälaukku, täällä on sausage, eli nakkii, jääpaloissa vielä pysyy kylmänä. Näitäkin on 16. Se on 5 hyvää hotdogia, sit tossa on jotain soossia. Sit kun me ollaan... Tää on itse asiassa hyvä tippi. Kurkkusalaatti, sinappikurkkusalaatti. Ja sitten on vielä limuun juotavaksi. Jep, sit päästään tähän tipsi numero 3. Eli kun pikaruokalaiset täällä Jenkeissä tulee käytyä aika paljon. Siellä on näitä asemia, mistä saa kaiken näköisiä mausteita, sun muita soosseja. Sieltä kannattaa ihan rohkeasti ottaa vaan. Ihan vaan saksalaisella itseluottamuksella. Sieltä vaan kunnon kasan ja sitten tähän tämmösen jokin bagiin laitatte ja sitten on loppumakaksi aina pikku maistiaisia jotain erilaisia mausteita. Niin, ja sitten, se voi tuntua suomalaiselta vähän oudolta mennä ja ottaa vaan, mutta ajatelkaa vaan, toistakaa itselleni sitä saksalaisten fraasia. Mikään ei ole liian härskiä. Onko näin? Joo, näillä mennään. Näillä mennään. No niin, hodariteko alkaa vessatilassa, aika vähän on tilaa. Näyttää taas säälittävältä, mutta nyt odotukset on erittäin korkealla. Kyllä 5 hodarin nassua kuulostaa tosi hyvältä. Meillä on tää soossipäki, meillä on saada pestyä tiskit tossa, meillä on kaikki. Leipää uuniin. Leipää Uuni, hei. Ei poikaa heitä sisään. Onks tää se uuni? Tää on se uuni. Kyllä. Hodaretti toka satsi. 3 meni jo. Sammuuko nälkä? En tiedä. Ei tiedä. Sorry Skit, take 1. Hello. Sir. Saako tuttua varattua? Ei se tekee. Ei sen pitäisi. Like huumot. Cut. Sorry Sir Skit, take 2. Sir. Hello, sir. Sir, there seems to be a problem with the drugs. Sir, they don't work. Are you there, sir? Sorry, sir. No, we haven't been smoking. Sir? I have to go now, sir. Sorry, sir. Sorry, sir. Hyvä motelli. Hämärä ja hyvä. Me keksittiin tämmönen uusi laite. Se on hämökki, johon ei tarvi hämökkiä. Joo, siis ei tää mukavaa oo, eikä sitä yhtään tukea tuolla alhaalla keskivartalon kohdilla, mutta muuten tosi hyvä. Se on varmaan sama vähän workouttia, vai oliko sen Kyllä, workout? kyllä näin käy. Tai mennäänkö se workouttiin vai vääntyykö vai jotkut raajat väärään suuntaan. Mut jossain se tuntuu pahalta. Niin.
Jos jompaa kumpaa haluatte, vääntyviä raajoja tai sixpackkejä. Se on jompikumpi. Niin, se on semmonen niinku arpa. Raavutat sen ja katot kun ne tulee. Pitäisikö hakea patentti? Ei jaksa enää. Tai sitten Ei jaksa enää. Ei sitten jaksa kovin pitkään. ei oo käyttistä. Sä pilasit hyvän shotin. Otetaan alusta. Ei From the top Ei people. pysty. Ei voi valehdella ihmisille.